Kuusen pihka ja sen käyttö haavojen ja tulehduden hoidossa on yksi suomalaista uusvanhoista innovaatioista. Viime vuosikymmenen se on saanut vahvistusta lääketieteellisestä tutkimuksesta haavojen, etenkin kroonisten haavojen ja haavaumien ja niiden tulehdusten hoidossa. Kuusenpihkon valutus on yksi metsän monitavoitteisen tuotannon muodoista. Tuottava tuotantomuoto metsänomistajille. Puut ovat järeitä, tuottavat runsaasti pihkaa ja tukkipuusaanto ei kärsi pihkon valutuksesta. Metsänomistaja voi saada jopa useamman 1 000 euron lisätulot hehtaaria kohden pihkan valutuksesta. Yksi kuusi voi tuottaa keskimäärin 100 grammaa tai jopa ylikin pihkaa kasvukauden aikana. Tämän jälkeen kuuset ovat valmiita talviaikaiseen päätehakkuuseen. Pihkan valutus on maailmalla hyvinkin laajaa toimintaa. Pihkaa käytetään sekä lääketeollisuuteen että kosmetiikkateollisuuteen. Pihkaa tuotetaan maailmalla laajalti. Pääasti pihkaa tuotetaan männystä ja suomalainen kuusi ja kuusista tuotettu pihka muodostaa aivan oman erikoistuotteensa, jolla on hyvät markkinat ja markkinapotentiaali. Kuusi valmistellaan pihkan valutukseen kaavinta- tai kuorimaraudan avulla, tai jos sellaista ei löydy, niin tällaisella vesurilla. Vesurilla poistetaan ensiksi työtä haittaavat oksat. Tämän jälkeen kuorenpintaa ohennetaan. Kuorenpinnan ohennus käynnistää osaltaan pihkan valumisen vaurioittamalla tuota puun pintarakenteita, mutta myös auttaa puhtaan ja roskattoman pihkan saamissa. Kuoren ohentamisen jälkeen puuhun tehdään pihkan valutuskuvio tekemällä pystyviilto. Pihkan valutuskuvio voi tehdä kuorimaraudalla tai sitten siihen tarkoitukseen tehdyllä erikoislaitteella, kuten tässä Lapin ammattikorkeakoulun kehittämällä pihkurilla. Pihkuri on monitoimilaitteeseen kiinnitetty erikoisterä, joka irrottaa kuusen kuoren hyvin siististi puun myötäisesti. Pystyviilan tekemisen jälkeen pystyviilan molemmille puolille tehdään noin 45 asteen kulmaan viillot kalan ruotokuvion mallisesti. Nämä viillot ohjaavat erittyvän pihkan pystyviilan alapäähän, johon asennetaan pihkan keräyssuppilo ja pussi. Pihkan tuotantoa voidaan lisätä käyttämällä indusoria. Indusori levitetään puun kylkeen kalaruotokuvion ympärille ja sen päälle pensselillä. Tutkimuksessa käytetty indusori on täysin elintarvikekelpoinen ja näin ollen soveltuu täysin pihkanvalutukseen. Tuotettiin pihka, kosmetiikka tai lääketeollisuutta. Tutkimuksessa käytetty indusori tuplasi pihkan saannon verrattuna niihin puihin, joihin ei ollut käytetty indusoria. Pihkankeruuta varten pystyviilon alapäähän tehdään koulutaltan avulla palkeenkieli. Palkeenkiehen päähän asetetaan metalli- tai muoviputki, joka ohjaa pihkan keruastiaan tai tässä tapauksessa keruupussiin. Pussin yläreunaan tehdään pieni viilto, josta mahdollinen sadevesi voi valua pois pussista. Pihkanvalunta on täysin riippuvainen lämpösummasta. Pihkaa voi valua kasvukauden aikana tällaista järeästä puusta toista 100 grammaa. Suurin saanto saadaan heinä-elokuun aikana, mutta kasvukauden jatkuessa keräyspusseja voidaan pitää syyskuulle asti. Pihkan valutuskuvio kannattaa tarkastaa säännöllisin väliajoin, jopa joka toinen viikko. Tällöin voidaan vaihtaa keruupussit ja samalla myös tarkistaa ne mahdollisen sadeveden varalta. Keruupussit kannattaa pakastaa välittömästi keruun jälkeen. Näin niiden säilyvyys lisääntyy.